All Stars Payn aamu täällä Tartossa. Minkälaiset on fiilikset? Hyvät fiilikset. Saatiin nukkua tuossa yön yli rauhallisesti, niin nyt on hyvä alkaa tästä sitten keskittyä päivän päätapahtumaan. Ja sut äänestettiin tuohon All Stars pelin aloitusviisikkoon. Tuliko tää sulle yllätyksenä? No joo, totta kai tietyllä tapaa joo, että kuitenkin paljon kovia äijiä on tässäkin sarjassa ja heitä olisi voinut äänestää, mutta sillain niin kiva ja positiivinen yllätys. Ja minkälaisia odotuksia sulla on tän illan pelistä? Eka All Stars peli sulle varmaan. No joo, no, eka henkilökohtainen All Stars peli kyllä. No siis odotukset on, että mennään sinne ja pidetään hauskaa ja saadaan jonkinlainen show käyntiin. Et siinä on nyt meillä toi avausviisikko on ehkä vähän semmonen ei ehkä niin näyttävä donkkijoukko, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ja eilen päivä vietettiin laivalla bussissa ja niin poispäin joukkueen kanssa. Minkälainen fiilis joukkueessa on tällä hetkellä? Hyvä fiilis. Mukavia lepposia ja puheliaita äijiä kaikki, että nopeasti tultiin toimeen, vaikka sitten viikko sitten tai viikon päästä ollaan vihollisia taas, mutta nyt kun ollaan täällä, niin kyllä helposti ja hyvin tultiin toimeen. Ei pariksi päivää olisi pistää noin sotakirvet tuonne hautaan, vaikka playoffsitkin lähenee kodisliigassa. Just näin, kyllä sen verran pystyy aina ottaa rentoon.